Pikaiset tiistai-aamun huomenet ja mun pitäisi olla oikeasti jo työkeikalla, mutta jouduin vähän siirtämään, kun käytin toista lastani tuossa lääkärillä ja nyt sitten pitäisi kiiruhtaa työmaalle. Minähän olen siis talvilomalla virallisesti, mutta yrittäjähän ei tunnetusti hirveästi lomaile. Mä oon siis toisesta työstäni, palkkatyöstäni talvilomalla ja nyt sitten teen näitä yrittäjähommia sitten, kun kerta aikaa on. Ja siivouskeikalle kotisiivousta ja saunan pesua olisi tänään luvassa ja olen varannut muutaman tunnin käynnille aikaa. Tänään on muutenkin aika kiireinen päivä, niin katsotaan kuinka kauan kamera pysyy matkassa mukana, mutta yritän tänään kuvailla vähän tämmöistä My Day-tyylistä vlogia teille katsottavaksi. Mutta nyt mun on pakko kiiruhtaa. Mä käyn tankkaan auton ja sit mä lähden työmaalle. No niin, kello on 12 ja siivousurakka ohi. Oli kiva taas siivota. Jotenkin on kiva, kun käyt useamman kerran samalla, tai oot käynyt useamman kerran samalla ihmisellä, niin sulla tulee se rutiini, että missä järjestyksessä teet mitäkin. Ja huomaat, että vitsi, mulla menikin taas vähempi aikaa kuin viimeksi. Että nytkin mä niin kuin periaatteessa siivosin koko kämpän plus vielä saunankin siinä ajassa, missä mä silloin alkukertoina siivosin pelkän niin kuin sen asunnon, tavallaan niin kuin sen ylläpitosiivouksen hoidin. Että tulee semmoista ripeyttä ja semmoista semmoista suunnitelmallisuutta ehkä tulee. Mulla näyttää akkuvalo vilkkuvan tässä kamerassa. Nämä pari viime vlogia kuvasin kännykällä. Ja mun mielestä niistä tuli kuitenkin ihan hyvin ja ääni kuuluu hyvin ja kuvalaatukin on ihan ok. Mutta nyt mä oon käyttänyt tänään sitten tätä kameraa, mutta jostain syystä tässä alkaa akku olemaan vähän huono. Niin katsotaan miten kuvaan sitä jatkossa. Joo, siivousta. Se oli tämän päivän keikka ja tänään nyt ei silleen muuta semmoista palkallista työtä oo. Eilen siinä touhuillessa tosiaan sain vihdoin ja viimein siivottua tuon meidän etupihan ja vähän syysistutuksia tehtyä siihen ja siitä näittekin pienen pätkän tuossa alkuvlogista, niin se oli kans semmonen iso asia, mikä mua on vaivannut pitkään, mutta mulla oli siinä pelargoniat ja ne oli vielä oikeasti ihan hyvässä kunnossa, mutta nyt mä ajattelin, että no loppuviikolle on luvattu vissiin jotain kauheata lumiräntä vesikeliä, niin jos nyt sais ennen sitä tehtyä, niin olisi hyvä, niin nyt sekin on tehty. Mut mä lähden nyt sisälle ja rupeen keittämään nakkikeittoa ja katsotaan mitä muuta mä keksin. Isäntä on ollut yövuorossa, niin siellä ei voi ihan hirveetä kolinaa pitää. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. Even if
If I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Heippa. Kello on 2:30. Justiin tulin tähän autoon taas istumaan ja lähden viemään roskapussit ja sitten kun tosiaan vaihoi eilen noita syysistutuksia kesäkukkien tilalle, niin tuli pari semmoista roskapussillista puutarhajätettä, niin lähden viemään ne nyt samalla sinne puutarhajätteiden kaatopaikalle. Keitin tosiaan sen nakkikeiton ja söin. Oli oikeasti tosi hyvää, siis kannattaa kokeilla valmista tuommoista pakastepussia, missä on kaikki valmiina, ettei tarvi lisätäkö vesinakit ja lihaliemi ja jotain omavalinteisia mausteita, niin oikeasti tosi hyvää ja helppo tehdä, niin jos jotakin nopeata ruokaa haluaa ja näin syksyisiä aina maistuu lämpimät keitot, niin suosittelen kokeilemaan. Joo, pikaiset levot kerkesin ottaa sohovalla ennen kuin on taas matkalla seuraavaan paikkaan. Vähän kattelin viimeisimmän jakson Maajussille morsiammesta ja mitähän muuta mä kattelin. No vähän somea selailin ja lähetin yhden laskun asiakkaalle ja sen semmoista. Viikonlopuksi tai perjantaiksi oli vissiin luvattu jotain kauheata myräkkäkeliä. En tiedä, onko tälle alueelle tänne Kokkolaan luvattu lumisadetta, mutta lunta räntää ja vettä. Niin katsotaan mitä sieltä tulee. Mulla olisi perjantaina yksi iso haravointikeikka. Niin joutuu varmaan varustautua ihan kunnon ulkovaatetuksella ja sadevaatetuksella. Mut joo, nyt mä lähen, että mä kerkeen. Mun pitää hakea sitten vielä teini tuolta Tetti-harjoittelusta. Se on nyt tämän viikon yhdessä kaupassa harjoittelussa. Ja mä käyn sitten sen sieltä 3:00 hakemassani samalla reissulla. Sitten illalla vien lasta harrastuksiin ja käyn itse tallilla vähän talkoilemassa ja sen semmoista. Että ei tässä paljon kyllä kerkiä istumaan, mutta väliäkö sillä? Ja keskiviikko huomenta. Kello on varmaan 9:30 tienoilla. Koulupäivä muuttuikin tänään etäpäiväksi. Saatiin tosiaan tehtävä siihen, mutta mä hoidan sen sitten illalla. Mä en nyt aamusta jaksa keskittyä mihinkään kouluhommiin. Mulla on niin paljon muuta. Joo, tuulinen päivä.
Mä oon lähdössä kauppaan, mutta mä käyn ekaan äitillä kahvilla, jos se on kotona. Ja pitäisi tehdä vähän isommat kauppaostokset. Siis meillä on oikeasti ollut jääkaappi varmaan pari viikkoa tyhjillään. Ja aina vaan käyty ostamassa silleen yhden päivän ruuat, että no mitä tänään äkkiä syötäisi. Ja jotenkin niin kun mua on niin ärsyttänyt, että ei ole mitään suunniteltu. Mutta kun ei ole kerta kaikkiaan niin kun jaksanut ja kerennyt. En ole kyllä nytkään tehnyt kauppalistaa, mutta mä nyt yritän rauhassa mennä kauppaan ja miettiä, että mitä ruokia me voitais syödä nyt muutamia päiviä eteenpäin ja koittaa tehdä semmoista edullista ruokaa ja mahdollisesti semmoista, mitä voi lämmittää myös seuraavana päivänä. Niin joo, tänään tiedossa siis kauppareissuja ja illalla koulutehtäviä ja joo. Mutta mä nyt jatkan tätä vlogia muutamalla klipillä tällekin päivälle ja koitan saa editoitua tässä tämän päivän aikana sitten jotakin vlogia teille katsottavaksi. Joten tervetuloa mukaan myös tähän keskiviikkopäivään. No niin, hei, nyt ollaankin jo sunnuntaissa. Kuten taustasta huomaa, niin lunta sataa ja ensimmäinen päivä marraskuuta, onko se nyt sitten toissa päivänä, niin tuli sato ensilumi silleen ihan pikkasen, vaan nyt tulee ihan tämmöistä niinkö räntää, märkää lunta, että nollassa on keli ja katsotaan kuinka paljon sitä nyt tänään tulee. Meillä oli tarkoitus lähteä tänään tonne toiselle paikkakunnalle vaihtaa talvirenkaita anoppilaan, mutta joo, eipäs ehkä lähetäkään nyt mun autolla kyllä mihinkään. Että mä katsoin, että ensi viikolla on luvattu plussakelejä, niin jos sitten jossakin vaiheessa kerkes vaihtaa mullekin talvirenkaat. Tämä vlogi on nyt 3 päivältä ja mä nyt päätän tämän vlogin tähän. Kiitos uusille tilaajille ja kiitos kaikille, jotka olette kahtoneet näitä videoita. Palataan asiaan siis ensi viikolla. Moikka!